No niin, nyt aloiteltaisiin ja tiedoksi ja tervetuloa ensinnäkin kaikille tähän perusopetuksen oppimistulostyöryhmän loppuraportin luovutustilaisuuteen. Ja mä olen Eeva-Riitta Pirhonen ja tästä työryhmän puolesta alustan tämän työryhmän mietintöä hiukan, että mihin päädyimme. Ja sitten sen jälkeen on ministeri Anders Adlercreutzin puheenvuoro ja raportin luovutus tuossa samalla. Ja sitten sen jälkeen silleen, että sujuu jouhevasti, niin meillä on kommenttipuheenvuoroja. Ensimmäisenä Jaakko Salo OAJ:sta tulee tänne vaan ihan suoraan lauteille ja sitten Minna Kelhä Opetushallituksesta ja sen jälkeen sitten vanhempainliittojen edustajat, eli Tuija Metsä Vanhempainliitosta ja Mikaela Romantsuk Hemmoskuulanista. Et sillä ohjelmalla edetään. Ja mä aloitan nyt tässä esittelemään tätä meidän mittavaa työryhmän raporttia, mutta yritetään säilyä aikataulussa niin, että kestätte. No, ensinnäkin sellainen niin fakta-asia, että meidän oppimistulokset on oikeasti laskenut jo pitkään, vaikka PISA-tutkimuksen tai TIMSS- ja PIRLS-tutkimusten mukaan ja myös Karvin kansallisten arviointien mukaan. Ja lasku on ollut pitkään ton suuntainen, että tämä ei ole mikään niin uusi ilmiö, sitä ei kukaan tai työryhmäkään mitenkään lähtenyt kiistämään, etteikö näin olisi tapahtunut, kun näin on todella tullut. Ja koskee kaikkia näitä tässä on lukutaito, matematiikka ja luonnontieteet. Sinänsä voi sanoa, että vähän vastaavan tyyppinen käyrä näyttää olevan tuosta nuorten tulevaisuususkossa, että sillä tavalla saattaa olla vähän huolestunut tästä kehityssuunnasta. Mutta oppimistulokset on todella laskenut noin parikymmentä vuotta. Ja sitten se, mikä on niin merkittävää, niin tässä on lukutaidon osalta, niin meillä heikkoja osaajia on entistä enemmän ja huippuosaajia vähemmän. Ja huomaatte noista prosenttiluvusta heikkojen lukijoiden osuus oli vuonna 2007 ja 2022 se oli jo 21,4. Eli kehitys on ollut aika huima ja ihan yhtä krouvia on tuo kehitys noiden huippujen. Eli niin taso on tippunut, sanotaan näin, kaiken kaikkiaankin. Tässä on sitten vielä matematiikka, ei eroa tästä käytännössä mitenkään. Jos voi sanoa, että vielä vähän isommat luvut. Ja sanotaan, että heikkoja osaajia on nyt jo lähes 25, eli neljännes, mikä on tosi paljon, ja myös huippujen oppilaiden määrä on tippunut tuonne 8,6. Ja tämä on niin sinänsä mielenkiintoinen graafinen esitys, mutta surullinen taas niin toisella tavalla. Työryhmä meillä on niin selvitellyt asiaa, on tähän yrittänyt koota vähän taustatukseksi, että minkälaiset tekijät vaikuttavat tämmöisen oppimistulosten vaihteluun, ja voi sanoa, että ensimmäinen ehkä mikä tuossa keskellä on, niin on ihan selvää tutkimusten mukaankin, että oppiminen ja hyvinvointi liittyy toisiinsa. Ja sitä tahtia, kun hyvinvointi sitten huononee tai pahoinvointi lisääntyy miten vaan, niin myös oppiminen on haastavampaa. Mutta noita tuossa vasemmalla puolen mylpyrässä on nämä ikään kuin oppilaan liittyvät taustatekijät, sosioekonominen tausta, eli vanhemmat ja vanhempien koulutustaso, erilaiset oppimisvalmiudet, mitkä on lapsilla ja nuorilla. Ja sitten ihan oppilaisiin liittyvä tekijä on motivaatio ja asenteet ylipäänsä oppimista kohtaan. Samoin kuin tuo sinnikkyys, että ponnistellaanko meillä enää niin paljon kuin ehkä joskus olisi tarpeen. Ja sitten tämä hyvinvoinnin heikkeneminen, mitä tuossa totesin. Ja sitten taas näihin ikään kuin opetukseen eli koulun liittyviä asioihin on tietysti itse opetus ja pedagogiset ratkaisut. Ja keskiössä meillä työryhmässäkin oli myös tämä johtaminen, eli johtamiseen liittyvät näkökulmat. Ja ihan konkreettisesti koulun arki, ja siellä ehkä yhtenä tekijänä on työrauha, johon tietysti on pyritty jo tällä hallituskaudellakin puuttumaan näillä kännykkärajoituksilla. Mutta siellä on muutakin työrauhailmiöitä, niin kuin kaikki hyvin tietävät. Ja sitten tuossa alemmalla vasemmalla, niin voi sanoa, että kyllä se niin kuin tosiasia on, että koulutuksen rahoituksella ja henkilöresursseilla on merkitystä siihen, minkälaista opetusta ja tukea koulussa pystytään antamaan. Ja isossa kuvassa koulutuksen arvostus ja sen koettu merkitys on niin kuin yksi keskeinen lähtökohta niin kuin yhteiskunnallisessa keskustelussa, mutta ihan yksilötasolla myös. Ja sitten vielä näitä yhteiskunnallisia ilmiöitä, niin kuin kaikki tiedämme, niin vaikka digitaalinen media, some ja muu, niin nehän vie lasten ja nuorten aikaa ja vie kiinnostusta johonkin muualle kuin ehkä sitten oppimiseen. Ja sitten keskeistä tässä meidän työryhmäesityksessä on kodin ja koulun välisen yhteistyön parantaminen ja lisääminen. Jos aloitan tästä rahoituksesta, niin Suomihan on sinänsä keskitasoa rahoituksella OECD-maiden kanssa, mutta on jääty jälkeen kyllä pohjoismaisesta kehityksestä ja tasosta.
Ja voi sanoa, että Euroopan unionin neuvosto hyväksyi maaliskuussa ihan vastikään tämmöisen suosituksen jäsenmaille inhimillisen pääoman vahvistamisesta. Ja käytännössä tämä liittyy siihen, että jos meidän perustaidot heikkenee, niin on niin kuin tämän OECD-rapsankin ja myös OECD-rapsan mukaan niin kuin selvää, että se voi vaikuttaa kilpailukykyyn ja itse asiassa arvioon. Tuon komission neuvostoarvio oli, että se olisi noin 3% se vaikutus. Eli jos meillä niin kuin taso tippuu, niin jos ajatellaan, että millä muulla tavalla voitaisiin tätä kansallista osaamispäivää kartoittaa, niin varmaan peruskoululaisista olisi hyvä pitää huolta. Sitten tässä seuraavassa graafissa on osoitus siitä, noin sininen palkki on kokonaisrahoitus, vihreä on oppilasmäärä ja sitten oppilaskohtainen rahoitus on tuo mylpyrä, joka tuossa on. Niin ehkä näette, Suomi on tuolla toiseksi alimmaisena. Meillähän niin kuin rahoitus seuraa suoraan oppilasmäärää, mutta näette, että on myös maita, joissa on kokonaisrahoitus, niin kuin esimerkiksi Viro ja Islanti ja niin edespäin, niin ylipäänsä keskiarvo niin kuin EUn puolella on, että rahoitusta on lisätty, mutta Suomi on tässä niin kuin aika stabiilissa tilanteessa ja ehkä se yksi mesitsi on, että tämä ei ehkä ihan niin kuin pelitä tälleen, mutta on aika niin kuin haastavaa kuvata, tai olettaa, että oppimistulokset nousee, jos rahoitustaso siitä tippuu. Eli kun joku on kysynyt, mistä johtuu, että nämä osan maiden taso nousee, niin liittyy kyllä myös siihen rahoituksen määrän lisäämiseen. Ja sitten menen tähän työryhmään. Eli meillä on noin pari vuotta on istunut tämä työryhmä suurin piirtein, on laajasti kuultu eri tahoja, selvitetty tutkimuksen kautta tilannetta. Ja meidän on tehtävä ollut laatia tilannekuva tästä perusopetuksen oppimistulosten kehityksestä ja laskuun vaikuttavista tekijöistä ja sitten tehdä kehittämisehdotuksia ja toimenpiteitä näiden oppimistulosten vahvistamiseksi. Me itse asiassa aloitettiin meidän työ sillä, että meillä oli tämmöinen, silloin kun edellisen kerran PISA-tulokset tuli, niin media oli pullollaan erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja asiaan, niin mehän käytiin läpi ne kaikki ja tehtiin tämmöinen mediaseuranta, että minkälaisia ratkaisuja siellä oppimistulos tai mediassa esitettiin. Se oli ihan yksittäisten ihmisten ja muidenkin kantoja, mutta ehkä se voi sanoa, että ihan yksittäiset keinot ei tässä riitä, mikä toivottavasti tulee tänään selväksi. Sen lisäksi meillä oli alueellisia opettajatilaisuuksia ja erikseen vielä opettajille suunnattu kysely oppimisedellytyksen kehittämiseksi. Ja ajateltiin, että opettajat niin kyllä itse asiassa tosiasiassa tietää, mitä siellä koulussa tapahtuu ja minkälainen se muutos on. Ja se on niin kuin vahvasti olleet mukana tässä näiden johtopäätösten rakentamisessa. Selvitettiin myös Pohjoismaiden käyttäytymistä, erilaisia toimia, tämän politiikkatoimia tähän niin kuin tai osaamisen parantamiseen. Voi sanoa, että riippumatta järjestelmästä hyvin samansuuntaisia toimenpiteitä eri Pohjoismaissa on ollut. Sen lisäksi Jyväskylän yliopisto teki meille selvityksen oppilaiden näkemyksistä opetuksen kehittämiseksi. Ja näette niitä siellä sitten, mutta me on hyödynnetty näitä kaikkia, plus sitten, niin kuin tuossa jo aiemmin totesin, näitä kaikennäköisiä muita tutkimuksia, paitsi PISA ja oppimistulostutkimuksia, myös muita tähän liittyviä tutkimusaineistoja. Tässä on meidän porukka, jonka kanssa me on yhdessä töitä tehty. Suomalaisittain meillä on niin kuin hyvin laaja sidosryhmä osallistuminen ja tässä vaiheessa jo kiitoksia kaikille työryhmän jäsenille. Hyvin antoisa, rakentava ja erinomaisen yksimielinen raportin saimme aikaiseksi. Ja erikoiskiitos sitten sihteeristölle Tommille, Pialle ja Jukalle, jotka sitten kokosi tätä meidän hyvinkin polveilevaa keskustelua selkeähköksi raportiksi. Mutta hyvä työskentely ja hyvä henkinen työskentely ja kaikki ymmärtää tilanteen vakavuuden. Ja sitten ennen käy kaikkia työryhmän esityksiä, ydinviestejä käyn tässä läpi niin ensimmäinen liittyy rahoitukseen. Niin kuin tuossa jo totesin, tämä on oikeasti niin kuin inhimillisen pääoman lisäämistä, se, että satsataan perusopetukseen. Ja työryhmä on sitä mieltä, että oppimistulosten nostamisen tavoite on realistinen vain, jos koulutuksen resurssit tukee tätä tavoitetta. Ja nykyjärjestelmässä se ei vastaa ihan niin opetuksen järjestämiseen liittyviin kustannuksiin, josta tuo viimeinen lause tuossa meillä on kuukausi sitten luettiin väestökehitystyöryhmän raportti, joka osoitti, että meillä on kyllä oikeasti
haasteita, koska meillä myös väkimäärä pienenee, mutta yksikkökustannut ei sinänsä laske. Ja tuossa on ehdotuksia on sitten tavallaan seuraaville hallitukselle, että yksi tapa olisi nostaa valtionosuusprosenttia ja huomioida kuntien erilaiset tilanteet tässä muuttuvassa maailmassa. Sitten on ihan niin kuin selvää, että oppilaiden niin kuin osaamiserot ovat kasvanut ja kotitaustan vaikutus on lisääntynyt. Tämä näkyy tutkimuksista. Ja meillä on tämmöinen elementti kuin koulutukselle tasa-arvoavustus, jota on jaettu tässä jo niin kuin useammalla hallituskaudella. Ja työryhmän esitys olisi, että tätä oikeasti vakiinnutetaan myös niin kuin rahoitustaso sitten seuraavilla hallituskausilla. Nyt on jaettu joku rapiat 50 miljoonaa vuosia ja itse asiassa ensi vuodeksi se nousee jonnekin 70. Että sinänsä se on ollut hyvä, koska meillä valtionosuusjärjestelmä ei mene siihen, että se ottaisi huomioon kaikkien kuntien erilaiset tilanteet, niin tästä on ollut opetuksen järjestelmämenetelmä, mutta summa summarum rahoitus on keskeinen tekijä myös tässä oppimistuloskehityksessä. Sitten toinen keskeinen asia, joka on sitten niin kuin ikään kuin opetustoimen niin kuin sisäinen asia, joka pystytään hoitamaan kuntoon, on opetussuunnitelmien uudistamiseen liittyvä työ. Ja me on itse asiassa aloitettu jo sillä tavalla, että parhaillaan on eduskunnan käsiteltävänä osaamistakuuseen liittyvä hallituksen esitys, joka käytännössä tarkoittaa opetussuunnitelmaperusteiden uusimista. Käytännössä sillä tavalla, että oppiaineiden tavoitteita ja sisältöjä vähennetään ja selkiytetään. Tämä ei tarkoita siis sitä, että tasoa lasketaan, vaan siitä tosi massiivisesta asiakirjasta, niin sieltä pitäisi löytää se punainen lanka ja keskittyä sitten siihen opettamiseen niin kouluissa kuin sitten muutoinkin. Ja sitten kun nämä tavoitteet ja sisällöt opetussuunnitelman perusteissa on saatu selkiytettyä, niin silloin lähtökohtahan on, että arviointikriteerit pystytään tekemään johdonmukaisesti niille vuosiluokittain, jolloin se seurantakin on myös helpompaa. Ja tämä on opetushallituksen hommaa ja he varmasti tämän hoitavat maaliin. Sitten jos tällaisia niin pieniä konkreettisia esityksiä, niin sehän on ihan selvää, että meillä lukutaito on oppilaiden lukutaito on heikentynyt, itse asiassa myös kirjoitustaito on heikentynyt. Jossain viimeaikaisessa tutkimuksessa oli, että pojista rapiat 60% lukee kirjaa vain, jos on pakko, tytöistä 45%. Niitä, kun se oli jossain siellä 20% luokkaa aiemmin, niin kyllähän tämä lukemisen väheneminen ja siihen liittyvä problematiikka on yksi keskeinen osana näitä oppimistuloksia. Ja meillä on niin kuin ajatuksena työryhmässä on käyty konkreettisestikin keskustelua siitä, että opetussuunnitelman perusteissa olisi hyvä kertoa esimerkiksi kuinka monta kirjaa pitää milläkin vuosiluokalla lukea. Eli ihan tarkoittaa myös sitä, että OPSit olisi tältä osin niin kuin konkreettisempia ja yhdenmukaistaa sitä kouluissa olevaa erilaista käytäntöä. Sitten on ihan selvää, että tämä on kuitenkin iso muutos, niin työryhmä lähtee siitä ja varmaan ministeriökin lähtee siitä, että tämän uudistuksen yhteyteen suunnataan riittävä tuki ja täydennyskoulutus, jotta tämä voi toteutua. Sen lisäksi on ajateltu, työryhmä ajattelee näin, että me kevennetään myös opetuksen järjestäjän hallinnollista työtä, kun nyt OPSit on perusosa varmaan joku 500 sivua ja sitten liitteineen paljon enemmän, niin kun se tiivistyy, niin siitä tehdä myös sitten ei tarvitse tai määriteltäisiin näitä niin kuin valtakunnallisesti yhteisiä osuuksia enemmän kuin tänä päivänä, jolloin sitten siellä opetuksen järjestäjä voi keskittyä siihen osaan, mikä on niin kuin paikallista liikkumavaraa. Ja tämä on sillä tavalla voisi sanoa, että ehkä helpottaa. Ja tämä on toive, joka on tullut hyvin vahvasti opettajakentältä. Sitten oppilaan arviointi. Todetaan kuitenkin tässä, että koulutuksen arviointi ja oppilaan arviointi kehitetään kumpaakin erillisen lainsäädännön pohjalta. Ja voi sanoa, että koulutuksen arviointi pitää olla linjassa opetussuunnitelma-uudistuksen kanssa ja tietyllä tavalla arviointi kohdistuisi sillä tavalla yksityiskohtaisemmin näihin tavoitteiden toteutumiseen valtakunnallisesti, kunhan ensin ne opetussuunnitelmat on trimmattu kuntoon. Ja sitten me lähdetään siitä, että oppilasarviointi toteutus edelleen opettajajohtoisesti ja ne olisi sidottu se oppilaan arviointi paremmin kuin tänä päivänä opetussuunnitelman tavoitteisiin ja siellä oleviin arviointikriteereihin. Ja tätä tueksi me on ajateltu, että tulisi tehtäväpankki,
jolla tuetaan sitten sitä oppilaan arvioinnin toteutumista, johdonmukaisuutta ehkä kaikilla tasoilla ja saadaan myös vertailukelpoista tietoa osaamistasoista ja edistymisestä suhteessa nimenomaan opetussuunnitelman tavoitteisiin. Ja tätä työtä me varmaan tässä aloitellaan tätä tehtäväpankin osalta. Ja sitten koulutuspoliittisesti pitkään ollut linja ja myös tämän työryhmän linja on se, että koulutuksen arvioinnin tai oppilaan arvioinnin tuloksena ei saa muodostua ranking-listoja. Se on tutkimusten mukaan kuitenkin vahingollista kouluille, että mieluummin käytetään se raha siihen, että kehitetään sitä opetusta. Ja sitten on ilmiselvää, että jotain täytyy tehdä myös opetuksen järjestäjien itsearvioinnin, joka on tällä hetkellä ollut pikkusen selvitysten mukaan niin kuin selvästi huonommalla hapella kuin pitäisi oikeasti olla. Sitten vielä hyvinvointi, niin kuin tuossa sanoin, että oppiminen ja hyvinvointi on niin kuin käsi kädessä liikkuvia toimintoja. Ja tässä ehkä vaikka muutoin ei oikeasti ihan hirveästi niin kuin hankkeita ajatella, mutta hyvinvointi on tosi vaikea määritellä lainsäädännössä, niin tähän työryhmä ehdottaa, että käynnittäisiin tämmöinen kouluyhteisön työ- ja toimintatapoja ja hyvinvointia koskeva kehittämishanke useammalle vuodelle. Ja sillä tavalla saataisiin sitoutettua sitä ja tuotua tilaa sille keskustelulle, joka on niin kuin tarpeen. Samalla tavalla tietysti on niin, että oppilaiden oppimiseen ja hyvinvointiin vaikuttaa myös paitsi tämä yhteisöllinen opiskeluhuolto, joka on koulun toimintaa, niin myös toki ne opiskeluhuollon palvelut, jotka tulee sitten sote-alueelta. Ja tähän liittyen on todettu myös, että luokanohjauksen kokonaisuutta tässä yhteisöllisyyden ja hyvinvoinnin edistämisessä pyrittäisiin vahvistamaan. Ja nämä rahoitus, opetussuunnitelmat, oppilasarviointi, hyvinvointi on niitä keskeisiä ehdotuksia, niistä enemmän siellä työryhmän raportissa yksityiskohtaisesti. Mutta sitten muita toimia, eli muita politiikkatoimia. Tällainen niin kuin työryhmän linjaus on se, mikä on niin kuin oikeasti hyvä huomata, että kaikki politiikkatoimet, jotka heikentävät lapsiperheiden hyvinvointia ja taloudellista asemaa, niin näkyy suoraan koulujen toimintaympäristössä, lasten oppimisedellytyksissä ja tätä kautta sitten oppimistuloksissa. Eli tämä tästä ei pitäisi olla epäselvää, mutta näin se on ajateltu, että todetaan kuitenkin, koska tämä näin vakava asia on. Ja jos otatte huomioon, että onko meillä joku muu palvelu, mihin tulee koko ikäluokka, niin ei ole. Perusopetus on se, johon tulee aivan kaikki. Että kaikki muut palvelut tässä maassa on jollekin ryhmälle kohdennettu, mutta perusopetus on kaikille. Tämä mikrofoni valuu. Ja ylipäänsä ehkä ehdotuksena on, että yhteiskunnallista ymmärrystä näiden politiikkatoimien keskinäistä riippuvuudesta on lisättävä. Ja vaikka olemme niin kuin opetuspuolella, niin katsomme, että ehkä kuitenkin tämmöinen hyvinvoinnin mahdollistaminen, laitan vaan, kun se alkaa kohta olla navan korkeudella, niin ehdotamme kuitenkin, että seuraavassa hallitusohjelmassa olisi hyvä kiinnittää huomiota lapsiperheiden hyvinvointia vahvistaviin toimiin, koska se auttaa sitten myös sitä oppimista siellä koulussa. Sitten opetushenkilöstö ja opettajan koulutus on hyvin keskeistä, kuitenkin niin kuin näitä koulupuolen toimia. Voi sanoa, että me ehdotetaan, että opettajan tai koulun johtamista tehostetaan. Se on vielä semmoinen saavuttamaton voimavara. Rehtorien tehtäväjakoa selkiytetään. Perusopetus on ero sillä tavalla ehkä muista kouluasteen oppilaitoksista, että aika kevyt, tosiasiassa tosi kevyt se koulujen hallinto ja sivistystoimen hallinto. Että siellä ei ole liikkumavaraa samalla tavalla kuin korkeakoulupuolella. Mutta voi sanoa, että se teemoja, jotka me nostettiin esiin, on rehtorien pedagoginen johtajuuden korostaminen, hyvinvointityön johtaminen, apulaisrehtorikäytännöt sekä mentorointi ja johtoryhmätoimintojen niin kuin tehostaminen. Ja sitten tämä yhteisopetus, josta on viimeiset varmaan 20 vuotta puhuttu, niin näitä yhteisopettajien rakenteita olisi oikeasti hyvä vahventaa. Se ei koske pelkästään nuorten opettajien mentorointia, vaan ihan ylipäänsä siitä hyötyy kaikki opettajat. Oppilasjoukko saattaa olla välillä sen verran haastavaa, että on niin kuin parempi pedagogisesti organisoida muutenkin toimintoja niin, että on useampi opettaja samanaikaisesti. Ja sitten meidän suuri toive näissä työryhmissähän aina esittää opettajan koulutuksen toiveita, mutta tämä ei nyt enää sitten toive, tämä on ihan oikeasti melkein vaatimus, että opettajan koulutusta pitäisi kehittää systemaattisesti
ja nimenomaan opettajakoulutuksen sisältöjä, ja sisältöihin pitäisi lisätä meidän mielestä ryhmädynamiikan ja yhdessä opiskelemisen hallintaa, kielitietoisuutta, meillä vieraskielinen väestö kasvaa, vaikka tuen toteuttamista, kuinka se tehdään, ja myös kodin ja koulun yhteistyön merkitystä ja sen käytännön toteutusta. Meille tuli työryhmän aikana runsaasti palautetta siitä, että nuoret opettajat oltuaan opettajan koulutuksessa menee sitten ihan oikeasti sinne jonnekin kunnan kouluun, ja arki on ihan erilainen kuin mihin he kokee saaneensa koulutusta. Ja sitten lukeminen, kun tässä on keskeinen teema, niin tämmöisiä pedagogisia niin kuin ratkaisuja pitäisi etsiä, niin kuin vaikka yhteisöllinen lukemisen menetelmät, vaikka lukupiirit, erilaisia lukustrategioita, mutta todettakoon, että tutkimuksessa on käynyt ilmi myös, että kirjoitustaito alkaa myös hiipua monestakin syystä, ja siihen olisi myös syytä löytää keinoja. Ja sitten olisi hyvä kartoittaa myös näiden ulkomaisten opiskelijoiden kansainvälistä taustaa omaavien opetusalan henkilöstön osaamista ja tuoda sitä sinne kouluympäristöön niin kuin enemmän. Ja sitten oppilaiden kohdalla, että joku ajattelee, että okei, tästä tehdään kaikkea muuta, mutta ei oppilaille, niin sanotaanko näin, että ajatus on kyllä myös se, että ylläpidetään kaikkien oppilaiden osaamisen vaatimustasoa vaatimalla. Oikeasti oppilaitakin voi vaatimalla oppilailla sinnikkyyttä ja ponnistelua, ja mitä siihen keinoksi tarjotaan, on positiivinen kannustaminen, oikea-aikainen ja tasoinen tuki ja oppilaan oppimisen edistymisestä osoitettava palaute. Eli kyllä oppilaillekin tässä ryhtiliikettä toivotaan. Sitten oppimisen taidot on niin kuin keskeinen osa tätä, ja se on ikätasoisesti mahdollista järjestää. Ja sitten kun totesin, että meillä on vieraskielisiä aika lailla runsaasti, niin maahanmuuttotaustaisten oppilaiden koulutuspolkuja pitäisi vahvistaa ja sujuvoittaa kaiken kaikkiaankin. Ja tärkeää olisi nämä kielen oppimisen taidot, ja tähän me on itse asiassa niin kuin jo tällä hallituskaudella tehty toimia. Ja sitten työryhmän ehdotus on myös se, että valmistavan opetuksen ja valmistavan lisäopetuksen toteuttaminen tapahtuisi perusopetuksessa integroidusti, eikä sitä nähtäisi säästökeinona tästä syystä, että kielen oppiminen tapahtuisi paremmin kuin joko suomen tai ruotsinkielisten kanssa. Ja sitten on tarkoitus kehittää myös rakenteita työryhmän esityksen mukaan Suomi-Ruotsi kakkosoppiaine. Tätä me on myöskin aloitettu. Ja sitten loppupuolella jo ollaan, niin kodin ja koulun yhteistyö. Nähdään, että työryhmä näkee, että olisi hyvä, että tarjottaisiin mahdollisimman monipuolisia mahdollisuuksia osastua koulun toimintaan ja toimintakulttuurin kehittämiseen. Eli käytännössä tuotettaisiin kodin ja koulun yhteistyössä selkeitä ohjeita, kuinka vanhemmat voi tukea lastaan koulunkäynnissä. Kaikki ei voi sitä tietää, ja me voidaan aivan hyvin opetusalan ammattilaisena tuottaa sellaista tietoa. Ja sitten olisi hyvä huomioida perheiden moninaisuus ja kehittää toimia, jotka tukevat vaikeasti tavoitettavien vanhempien osallisuutta koulussa ja lasten koulunkäynnissä. Ja vahvistetaan kodin ja koulun yhteistyötä, edelleen tämä lukemisen ja kirjoittamisen teema, ottaen huomioon niin kuin perheiden kieliresurssit. Eli myös koti- ja kouluyhteistyö on tärkeää saada tähän mukaan. Mutta tässä tiiviisti esittely tästä, ja nyt mä luovuttaisin ministeriltä tällä kertaa ihan oikeasti tämän raportin. Hyvät kuulijat, bästa åhörare. Maailma on tällä hetkellä muutoksessa vauhdilla, johon emme ole tottuneet. Muutokset maailmantaloudessa, globaalin politiikan valtasuhteissa ja teknologiassa ja sen kehityksessä vaikuttavat elämämme myös täällä Suomessa. Se, mitä oli ennen, niin se ei ole tae tulevasta. Tähän olemme saaneet tottua. Tulevaisuuden epävarmuus se näkyy myös lapsissa ja nuorissa.
Esimerkiksi nuorisobarometrin tulokset kertovat siitä, että lapset ja nuoret näkevät tulevaisuuden entistä epävarmempana ja turvattomampana. Epävarmuuden aikoina on tärkeää vahvistaa yhteiskuntaa koossa pitäviä voimia. Suomessa peruskoulu on ehdottomasti tällainen voima. Peruskoulun kehittämistä tulee tehdä systemaattisesti, pitkäjänteisesti sekä laajassa yhteistyössä. Opetus- ja kulttuuriministeriössä on toteutettu tällä kaudella perusopetuksen kehittämisen kokonaisuus, johon on kuulunut tulevaisuutta visioiva peruskoulun tulevaisuustyö, väestökehityksen aiheuttamia haasteita opetuksen järjestämiseen pohtinut työryhmä sekä tänään loppuraporttinsa luovuttanut perusopetuksen oppimistuloskehitystä tarkastellut työryhmä. Näiden työryhmien työhön on osallistunut aktiivisesti noin 100 asiantuntijaa sekä välillisesti jopa tuhansia. Jokaisessa työryhmässä on ollut oma näkökulmansa, mutta yhteinen tavoite on sama. Haluamme varmistaa lasten ja nuorten osaaminen ja hyvinvointi sekä lyhyemmällä että pidemmällä aikavälillä. Peruskoulu on suomalaisen yhteiskunnan ehkä tärkein instituutio. Peruskoulu on osoittautunut onnistuneeksi ratkaisuksi siihen kysymykseen, miten Suomi nostetaan maatalousyhteiskunnasta korkean osaamisen yhteiskunnaksi. Koulutus on kuitenkin haasteiden ympäröimänä. Oppimistulokset ovat laskeneet ja myös tasa-arvokehitys on uhattuna. Oppilaiden väliset erot ovat kasvaneet ja erityisesti haastavista taustoista tulevien lasten tilanne on heikentynyt. Koulutuksen periytyvyys, se näkyy selvemmin. Maahanmuuttajataustaiset lapset ja oppilaat jäävät osaamisessa ja koulutuksessa jälkeen muista väestöryhmistä. On aiheellista kysyä, pystyykö peruskoulu edelleen tarjoamaan kaikille yhdenvertaiset mahdollisuudet jatko-opintoihin ja yhteiskuntaan osallistumiseen. Hyvä yleisö, kasvatus ja koulutus rakentavat yhteiskunnan pohjan. Ne toimivat yhteiskunnan suunnan näyttäjänä kohti tulevaisuutta. Ilman sivistykseen perustuvaa vahvaa koulutusta ei ole myöskään sivistykseen perustuvaa yhteiskuntaa. On myös varmistettava, että kaikki oppilaat saavuttavat tulevaisuudessa tarvitsemansa tiedot ja taidot. Sillä jos näemme koulutuksen vain menoeränä, teemme samalla yhteiskunnallemme karhun palveluksen sivistyksellisesti, taloudellisesti ja poliittisesti. Tällä hallituskaudella olemme panostaneet vahvasti perusopetukseen ja perustaitoihin. Opetusministerinä olen ylpeä siitä, että perusopetukseen on tehty yhteensä 200 miljoonan euron pysyvät rahoituslisäykset. Olemme pystyneet lisäämään tunteja luku- ja kirjoitustaidon sekä matematiikan opetukseen, toteuttaneet oppimisen ja koulunkäynnin tuen uudistuksen, rajoittaneet mobiililaitteiden käyttöä koulussa, vakiinnuttaneet tasa-arvorahoituksen määrärahatason ja mahdollistamme ensi syksystä alkaen perusopetuksen valmistavaan opetukseen lisäopintoja. Meillä on myös tällä hetkellä eduskuntakäsittelyssä perusopetuksen osaamistakuu, joka koskee perusopetuksen oppilaiden oppimisen ja osaamisen arviointia sekä opetussuunnitelman tavoitteita. Osaamistakuun täysimittainen toteuttaminen edellyttää oppiaineiden tavoitteiden ja sisältöjen vähentämistä ja selkeyttämistä sekä keskeisten osaamistavoitteiden määrittelyä. Tämän myötä osaamistakuu on myös tämän työryhmän oppimistulosten nostoa koskevan pohdinnan ytimessä. Osaamistakuun toteuttaminen tarkoittaa merkittävää muutosta sekä opetussuunnitelman että opetuksen toteuttamisessa. Vähimmäisosaamisen määrittely, sen arviointi ja käytännön toteuttaminen koulussa, se on laaja prosessi. Tälle uudistukselle hyvän lähtökohdan antaa se, että osaamistakuulla vastataan nimenomaan opettajien esille nostamiin haasteisiin. Opettajat ovat kokeneet nykyiset opetussuunnitelmat ja arviointikriteerit epäselvinä ja riittämättöminä tukemaan yhdenvertaista arviointia. Uskon, että osaamistakuun toteuttamisella parannamme merkittävästi perusopetuksen yhdenvertaisuutta ja tuemme opettajia niin opetustyössä kuin oppilaiden arvioinnissakin. Bästa publik, en av de viktigaste åtgärderna som den här arbetsgruppen ställer sig bakom är den så kallade kunskapsgarantin. Den är just nu i behandling i riksdagen
och den handlar om att vi vill säkerställa att varje elev har tillräckliga kunskaper för att gå vidare till nästa årskurs. Konkret innebär kunskapsgarantin att tidigare bestämmelser om bedömning och uppflyttning fastställs i lag som ett stöd för lärarna och för att garantera en lika bedömning i hela landet. Med den följer även stora förändringar till läroplanen genom att förnya och förenkla läroämnenas bedömningskriterier. Det här är något som särskilt lärarna och undervisningspersonalen har efterfrågat. En annan viktig åtgärd som vi infört från och med det här läsårets början är begränsningen av telefonanvändningen i skolorna. Jag har fått väldigt mycket positiv respons kring detta. I skolorna säger de att böckerna, spelkorten, fotbollsmålen, brädspelen, pratsorle är tillbaka. Vi har också ökat antalet timmar i modersmål och matematik med 3 timmar i de lägre klasserna. Vi har förnyat stödet i lärande och fastställt den så kallade jämlikhetsfinansieringen. Under den här regeringsperioden har vi satsat på den grundläggande utbildningen. Hyvät kuulijat, oppimistulosten nostamiseksi työryhmä on tarkastellut erityisesti tarvittavia muutoksia perusopetuksen rahoitukseen, ohjaukseen sekä toimintakulttuuriin. Peruskoulun kehittäminen se on sekä yhteiskunnallinen että paikallinen tehtävä. Olen erityisen iloinen siitä, että työryhmän työssä on kuultu laajasti opettajia sekä myös oppilaita ja vanhempia. Opettajien asiantuntemus koulun arjen ymmärtämisessä ja käytännön ongelmien ratkaisemisessa on erittäin arvokasta. Oppilaat ja vanhemmat tunnistavat kouluun ja oppimiseen liittyviä ilmiöitä, mitkä eivät välttämättä esiinny tilastoissa tai tutkimuksissa. Esitetyt ehdotukset peruskoulun kehittämisestä ovat kattavia ja hyvin kohdistettuja. Perusopetuksen rahoitusta on tarpeen tarkastella investointina eikä kulueränä. Osaamisen nostaminen edellyttää tavoitteeseen nähden realistisia resursseja ja laadukas opetus kuuluu kaikille oppilaille asuinpaikasta tai taustasta riippumatta. Resurssit eivät kuitenkaan yksin takaa osaamisen nousua. On välttämätöntä uudistaa opetussuunnitelman perusteita siten, että oppiaineiden tavoitteita ja sisältöjä vähennetään ja selkeytetään. Perusosaamisen varmistamiseksi tulkinnanvaraisuutta on karsittava. Tämä työ on jo lähtenyt vahvasti käyntiin hallituksen käynnistämällä osaamistakuuta koskevalla lainsäädäntöuudistuksella. Pidän erittäin tärkeänä, että työryhmä kannattaa opetussuunnitelman perusteiden uudistamisen vahvaa jatkumoa seuraavallakin hallituskaudella. Hyvät kuulijat, opettajilla ja oppilailla on oltava selkeä ymmärrys siitä, mitä oppimisella tavoitellaan ja miten sen toteutumista arvioidaan. Oppilaiden vähimmäisosaamisen varmistaminen sekä arvioinnin kehittäminen ovat tärkeitä kokonaisuuksia ja hyvin toteutettuina tukevat opettajia työssään. On samalla kuitenkin varmistettava, ettei arvioinnin kehittäminen johda koulujen arvottamiseksi paremmuusjärjestykseen. Oppimisen varmistamisen lisäksi meidän on varmistettava lasten ja nuorten hyvinvointi. Oppilaiden hyvinvoinnin ja yhteisöllisyyden lisääminen ovat olennaisia kehittämiskohteita nuorten tulevaisuuden rakentamisessa. Kaiken perustana on koulutuksen arvostus ja myönteisen oppimiskulttuurin luominen. Oppimisen on oltava oppilaalle merkityksellistä. Tässä koko koulun henkilökunta, oppilaat ja oppilaiden vanhemmat ovat avainasemassa. Lärarna och eleverna de ska ha en klar förståelse för varför man lär sig och hur det bedöms. Att säkerställa att eleverna har en minimikompetensnivå och att utvärderingen utvecklas, det är viktigt när det genomförs väl så stöder dessa lärarna i sitt arbete. Samtidigt måste vi se till att utvecklingen av utvärderingen inte leder till att skolorna rangordnas. Vi måste också se till att våra barn och unga mår bra. Att öka elevernas välbefinnande och gemenskap är viktigt för att bygga upp deras framtid. Grunden för allt är att man uppskattar utbildningen och att vi kan skapa en positiv inlärningskultur. Lärande ska vara betydelsefullt för eleven. Här har hela skolans personal, eleverna och elevernas föräldrar en nyckelroll. Hyvät kuulijat, peruskoulu
on suomalainen ylpeyden aihe. Sen kohtaamat haasteet tulee ottaa vakavasti ja sen kehittämiseen tulee sitoutua tosissaan. Vain pitkäjänteisellä ja laaja-alaiseen yhteistyöhön perustuvalla kehittämisellä peruskoulu voi jatkossakin olla suomalainen ylpeyden aihe. Haluan vielä lopuksi kiittää työryhmän puheenjohtajia, jäseniä ja sihteereitä sekä kaikkia perusopetuksen kehittämisen kokonaisuudessa mukana olleita. Panoksenne ja sitoutumisenne on ollut arvokasta. Kiitos. Tack så mycket. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Olen Jaakko Salo, koulutuspolitiikan päällikkö OAJ:sta ja esitän tässä kommenttipuheenvuoron. Olen ollut mukana tässä työryhmässä ja ensin haluan kiittää itsekin niin erinomaisesta työryhmätyöstä. Se on ollut asiantuntevaa, osallistavaa ja suuri arvostus kaikille sille osaamiselle, joka täällä työryhmässä on ollut. Me ollaan oltu koolla äärimmäisen tärkeän ja todella kriittisen asian kanssa, eli mitä on suomalaisten osaamistulokset, tässä kohtaa peruskoulun oppimistulokset, ja niiden kehityshän on ollut dramaattista. Riippumatta siitä, millä mitataan, mitataanko PISA-tutkimuksella, mitataanko joillain muilla tutkimuksilla, kuten on vaikka armeijan P-kokeella tai jollain, niin meillä Suomessa oppimistulokset on ollut laskussa, ne on ollut laskussa jo noin 20 vuotta. Ja tämä on todella dramaattinen kehitys. Pitääkö tästä olla huolissaan? Niin kyllä valitettavasti meidän pitää olla tästä huolissaan. Eli etenkin meidän pitää olla sen takia huolissaan, että meillä on laskeva trendi, se on jatkunut pitkään ja se on vielä kiihtyvästi laskeva trendi. Samaan aikaan meidän pitää olla huolissaan siitä, että oppimistulokset sen lisäksi, että ne laskee keskiarvoisesti, ne eriytyy. Erilaisilla taustatekijöillä, puhutaan sitten lasten sosioekonomisesta taustasta, puhutaan sukupuolesta tai jostain, niin meidän oppimistulokset on eriytynyt myös tänä samana aikana. Kun aikaisemmin meillä oli todella hyvät perusteet siihen, että se suurin huoli kohdistui niihin kaikkein heikommin pärjääviin oppilaisiin, koska heidän laskevat tulokset selitti suurelta osin tuota laskua, ja nyt meidän pitää olla huolissaan ihan kaikkien osaamista, koska se näyttää heikkenevän niin kuin kaikkien osalta. Ja sitten kuitenkin pitää muistaa, että totta kai me ollaan Suomessakin niin osa tämmöistä kansainvälistä kilpailua, ja meidän keskeiset kilpailijamaat niin tällä hetkellä panostaa koulutustasoon, osaamistasoon, ja tietysti tässäkin kilpailussa meidän Suomena pitää pärjätä. Kuitenkaan mitään tuhkaa meidän ei kannata sirotella päällemme, eli samaan aikaan meidän peruskoulut tuottaa myös maailman ihan huipputason osaamista. Vaikkapa tämmöisessä luovassa ajattelussa, niin suomalaiset koululaiset on aivan tuolla maailman huipulla. Näistä harvemmin uutisoidaan, koska yleensä enemmän saadaan otsikoita negatiivisista tuloksista. Tälle oppimistuloslaskulle haetaan usein helppoja syyllisiä. Ja mä väitän, että niitä helppoja syyllisiä haetaan sen takia, että silloin jos olisi helpot syylliset, niin olisi myös helpot ratkaisut. Joskus voidaan sanoa, että kun opetussuunnitelmia on uudistettu, niin sen jälkeen lapset ei ruvennut oppimaan, niin eihän tämmöisessä mitään selitysvoimaa ole. Ei myöskään sillä, että meidän digitalisaatio on edistetty jonkun verran. Se varmasti jonkun verran selittää, mutta muistutan, että meillä oppimistulokset laskee kaikissa kouluissa, niissä kouluissa, joissa tehdään enemmän digitaalisesti ja siellä, missä tehdään vähemmän digitaalisesti. Myös eri maissa niin tulokset laskee riippumatta siitä, että onko sitä digitalisaatio usein enemmän vai vähemmän. Helppoja syyllisiä on ollut vaikkapa maahanmuuttajat, tämmöisiäkin syytteitä on esitetty. Noin meidän tulokset näyttäisi kuitenkin ihan samalta, vaikka sieltä poistettaisiin maahanmuuttajataustaiset oppilaat siitä tilastosta. Eli tämäkään ei riitä selittämään tätä. Tai sitten jos löytyy jotain avoimia oppimisympäristöjä, niitäkin voi kritisoida, mutta jos meillä muutama prosentti kouluista on tämän kaltaisia, niin se ei varmaan selitä sitä, että kaikissa Suomen kouluissa oppimistulokset on laskenut. Eli helppoja syyllisiä löytyy. Kuitenkin niin väitän, että nämä ei riitä selittämään sitä, että meidän oppimistulokset on laskenut. Mikä sitä sitten selittää? Ja nyt pääsen siihen oikeastaan pihviin. Silloin kun puhutaan siis oppimistuloksista kansallisesti, eli siitä millaiset oppimistulokset meillä on koko maassa keskimäärin, niin silloin se on kahden asian välinen suhde. Mikä on se toimintaympäristö, mitkä on ne yleiset haasteet, jotka meillä on, ja niihin sitten pitäisi pystyä sillä opetuksella vastaamaan, opetuksen laadulla. Ja tuo toimintaympäristö koostuu siitä, että millaisella
tuen tarpeella keskimäärin lapset sinne kouluun tulee, millaiset niin kuin oppimista tukevat asenteet heillä keskimäärin on, millainen tuki heillä kodista keskimäärin on, millaisia oppimista tukevia harrastuksia, vaikkapa lukuharrastusta heillä keskimäärin on, jne. Ja sitten siihen vastataan sillä, minkä laatuista opetusta me pystytään kaikissa meidän kouluissa, kaikissa luokkahuoneissa keskimäärin tarjoamaan. Ja siitä tietysti siihen liittyy se, että kuinka tarkoituksenmukaiset opetussuunnitelmat meillä on, opetusmenetelmät, opettajien osaaminen, oppimateriaalit, kuinka vahvaa opetusta voidaan antaa, mikä on vaikka ryhmäkoko, paljonko on oppimisen tukeen resursseja, erityisopettajiin jne. Ja meillä erilaisten tutkimusten mukaan tämä meidän toimintaympäristö on koko tämän 2000-luvun ajan, niin se on muuttunut koko ajan vaativammaksi ja vaativammaksi. Meillä on vähemmän lukuharrastusta, enemmän tuen tarvetta, heikommat oppimista tukevat asenteet, mitä ne on ollut. Nämä on kaikki tutkittuja juttuja. Ja silloin, jos tämä meidän oppimisen laatu ei pysty vastaamaan tähän, niin valitettavasti nämä haasteet tuppaa vaan syvenemään ja syvenemään. Ja silloin tietysti ratkaisu on se, että meidän pitäisi pystyä samaan aikaan vahvistaa tätä meidän oppimisen laatua. Ja itse asiassa nyt ne toimenpiteet, joita tämä työryhmä esittää, niin liittyy just noihin asioihin, jotka tuolla vaikuttaa tuohon opetuksen laatuun. Ja nyt se iso haaste on se, että nämä toimenpiteet kaikki maksaa rahaa. Eli hyviä suunnitelmia on tehty ja nyt tälläkin kertaa tämä työryhmä tulee esittää niin kuin todella hyvän kattauksen toimenpiteitä, mutta nämä kaikki on semmoiset, että ne maksaa rahaa ja onko meillä ollut rahaa vastata tuohon toimintaympäristön vaativuuteen ja valitettavasti meidän tilastot näyttää siltä, että ei ole ollut rahaa. Eli koko sen ajan, kun meidän oppimistulokset on laskenut, niin me ollaan kuitenkin käytännössä sitä opetusta toteutettu samoilla resursseilla. Meillä on 2010 vuodesta alkaen niin se raha, mitä käytetään opetukseen, ei siis yleisesti perusopetukseen, vaan siihen opetukseen, jota siellä luokkahuoneessa annetaan, niin se on pysynyt tasaisena. Ja tästä on ihan niin kuin kansallistilasto. Ja silloin siihen vaativampaan toimintaympäristöön niin meillä ei ole niin kuin enempää pelimerkkejä vahvistaa sitä opetuksen laatua. Ja tämä työryhmäkin nostaa sen esille, että nyt kun meidän ikäluokat pienenee, niin meillä ei sitten kuitenkaan, vaikka meidän rahoitus sen mukaan vähenee, niin meidän ne kustannukset samassa suhteessa vähene siellä kouluissa. Eli tämä on nyt haaste, johon pitää kyllä sitten miettiä, että voiko siitä rahasta, joka sieltä vapautuu, niin osan käyttää tämän opetuksen laadun vahvistamiseen. Ja nyt lopetan siihen tämän kommenttipuheenvuoron, että kysymys, onko tämä semmoinen investointi, joka meidän kannattaa tehdä? Ja mä lainaan tässä nyt viimeisenä semmoista kuvaa, jonka OECD:n Andreas Schleicher esitti tuolla suuressa kasvukeskustelussa Finlandia talous muutama viikko sitten. Ja OECD:ssä he on niin kuin mallintanut sitä, että kuinka suuri yhteys näillä oppimistuloksilla keskimääräisesti on siihen, että mikä sitten on kussakin maassa se BKT. Jos me leikiteltäisiin semmoisen ajatuksen kanssa, kun meillä Suomessa noin 20% oppilaista tällä hetkellä jää tuommoisen määritellyn vähimmäisosaamistason alle, joka voidaan ajatella, että se on semmoinen osaamistaso, jolla ei voi ajatella, että esimerkiksi jatko-opinnoissa voisi pärjätä. Noin 20% meidän oppilaista jää sen tason alle. Mitä se vaikuttaisi, jos tämä noin 20%, niin me pidettäisikin heidät mukana kelkassa ja heidän osaamisensa olisikin ainakin vähintään sen vähimmäisosaamistason yläpuolella. Ja heidän mallinnuksensa mukaan se tarkoittaa sitä, että Suomen BKT noin kaksinkertaistuisi. Eli tämä todellakin on, koulutukseen panostaminen on semmoinen investointi, joka kannattaa tehdä. Kiitos. On varmastikin ok. Mun ääneni varmaan kuuluu. Arvoisa ministeri, hyvät kuulijat. Kiitos näistä edellisistä puheenvuoroista ja tietysti lämpimät kiitokset tälle oppimistulostyöryhmälle tästä tehdystä työstä ja kaikille niille, jotka ovat olleet tässä mukana. Työ on ollut vaativaa, mutta erittäin tarpeellista. Ja kuten ministerikin tässä totesi, erityisen arvokasta on ollut se, että työryhmä on toiminut laajapohjaisesti. On kuultu oppilaita, opettajia, tutkijoita, koottu yhteen sekä kokemustietoa että tutkimusta.
Nämä alueelliset opettajatilaisuudet, joissa oli mukana sekä ministeriön, opetushallituksen että Karvin asiantuntijoita ja jossa sain itsekin Rovaniemen osalta olla mukana, oli todella antoisia. Ja kuten toisesta kuvasta huomataan, erään luokan vieressä oli pysäyttävä lause siellä Rovaniemellä, ja se kiteyttää erinomaisesti opettajien työn merkityksen. Tulevaisuus rakentuu juuri niissä kohtaamisissa ja oppimisten hetkissä, joita luokissa tänäänkin tapahtuu. Nämä työryhmän suositukset on hyvin samansuuntaisia niiden havaintojen kanssa, joita Opetushallitus on tehnyt omassa seurannassaan. On tärkeää, että jokaiselle lapselle ja nuorelle turvataan riittävät perustaidot, ja perustaidoista puhutaan paljon. Puhutaan lukemisesta, kirjoittamisesta, matemaattisista taidoista, mutta koulussa ei opita vain niitä. Koulu tukee paljon muutakin, kuten oppimismotivaatiota, itseluottamusta, vuorovaikutusta, oppimistaitoa ja luovuutta, hyvinvointia. Ja nämä kaikki rakentaa oppilaan kykyä oppia nyt ja myöhemmin tulevassa elämässä. Suomessa on pitkään tutkimustakin mukaan vallinnut vahva luottamus koulutukseen. Siihen, että oppiminen kannattaa ja siihen, että koulutus avaa uusia mahdollisuuksia. Tätä uskoa ei pidä edelleenkään ottaa itsestäänselvyytenä. Se syntyy arjen kokemuksissa. Siitä, että oppilas kokee tulevansa nähdyksi, saavansa tukea ja pystyvänsä oppimaan. Ja kun me vahvistamme näitä perustaitoja ja oppimisen edellytyksiä, me vahvistamme samalla sitä uskoa koulutukseen ja uskoa tulevaan. Kun me tarkastelemme kansallista ohjausta, perusopetusta voidaan ohjata valtakunnallisesti käytännössä lainsäädännöllä ja opetussuunnitelman perusteiden kautta, josta tässäkin on paljon puhuttu. Opetushallituksen näkökulmasta nämä työryhmän ehdotukset perusopetuslakiin ja opetussuunnitelman perusteisiin ovat selkeäsuuntaisia ja nousevat opettajien tarpeesta. Ennakoitavuus ja selkeä suunta tukee parhaiten pitkäjänteistä kehittämistä ja näiden tavoitteiden saavuttamista. Mutta on myös selvää, että tätä työtä ei voida tehdä ilman opettajia. Kuten on todettu, muuttuvassa yhteiskunnassa opettajan työ on jatkuvasti entistä vaativampaa, ja siksi opettajien ammatillinen tuki, osaamisen kehittäminen ja työssä jaksaminen ovat täysin keskeisiä kysymyksiä. Opettajia tulee tukea niin rakenteellisesti kuin pedagogisesti, jotta heillä on mahdollisuudet vastata näiden erilaisten opettajien tarpeisiin. Opetushallitus pitää erityisen tärkeänä opettajien arviointiosaamisen vahvistamista. Arviointi ohjaa oppimista ja sen laatu vaikuttaa suoraan oppilaiden kokemuksiin oikeudenmukaisuudesta ja osaamisesta. Riittävä ja laadukas täydennyskoulutus sekä koulujen arviointikäytäntöjen yhtenäistäminen ovat tässä keskeisiä, ja ne edellyttävät myös riittävää resurssointia. Oppimistulostyöryhmän suositukset tarjoavat vahvan pohjan jatkokeskustelulle ja päätöksenteolle. Tätä työtä on tärkeää jatkaa yhdessä, suunnitelmallisesti, pitkäjänteisesti ja ennen kaikkea oppilaiden ja opettajien arkea tukien. Kiitos. Ärade minister, bästa åhörare. Jag heter Mikaela Romanchuk och kommer från förbundet Hem och skola, och vi kommer att ha en gemensam taltur med min kollega från Suomen vanhempainliitto. Jag vill också börja med att tacka både ministern men också hela arbetsgruppen för att vi på förbundet Hem och skola och Suomen vanhempainliitto har fått vara med i det här arbetet och blivit hörda på lika villkor. I Finland har vi en stark tradition av samarbete, att mötas, lyssna och att tillsammans skapa de bästa förutsättningar för våra barn och unga. Förra veckan var jag i Sverige på ett nordiskt möte, och det visade sig att så ser det inte
ut i de övriga nordiska länderna just nu. Jag hoppas att vi också i fortsättningen håller fast vid vår kultur av dialog, tillit och respekt för varandra. När vi vill höja inlärningsresultaten behöver vi se bredare än till skolan och till klassrummet. Vi kan inte få upp inlärningsresultaten utan att samtidigt stärka samarbetet mellan hem och skola och också värna om familjernas välmående. Här är forskningen tydlig. Barn lyckas bättre när de vuxna runt dem drar åt samma håll. När familjerna och lärarna samarbetar så förbättras elevernas resultat, deras närvaro i skolan och motivation. Tilliten ökar, konflikterna minskar och skolmiljön blir mer inkluderande. Och det är just här lärande börjar. Och det här är inga floskler, det här är kalla fakta. Föräldrar är i dagens finländska skola en stor, men delvis outnyttjad resurs. Föräldrar har kunskap, de har erfarenhet, de har engagemang. Och vi vet att de finska föräldrarna uppskattar både skolan och lärarna. Och vi vet också att alla föräldrar vill att deras barn ska lyckas och må bra i skolan. Alla föräldrar är också viktiga när det gäller barns förutsättningar att lära sig. Men föräldrar har olika bakgrund och alla har inte samma förutsättningar att stötta sina barn. Och därför behöver de också stöd på olika sätt. För att vi ska kunna stödja föräldrarna och se dem som en resurs så måste vi ändra på hur vi talar om föräldrar i vårt samhälle. Istället för ett problemfokus behöver vi bygga tillit, respekt och partnerskap och broar mellan hem och skola. Ett fungerande samarbete kräver också helt konkreta förutsättningar. Det kräver kompetens hos lärarna, det behövs tid och det behövs olika arbetssätt så att man når alla familjer. Och allt börjar med goda relationer. Relationer byggs i möten mellan människor och här räcker inte digital kommunikation och Vilma. Det krävs närvaro, lyhördhet och förståelse för familjernas olika situationer. Att stärka föräldrars delaktighet och nå alla familjer är helt avgörande. När samarbetet fungerar skapas en gemenskap kring barnet. En känsla av att det är många vuxna som bryr sig om mig och vill mitt bästa. Och det är den gemenskapen som bär, inte bara i skolan utan genom hela livet. I slutändan handlar det om något väldigt enkelt men helt avgörande. Att varje förälder ska få känna sig delaktig. Att varje lärare ska känna sig trygg i mötet med föräldrar och också ha de rätta verktygen och den rätta kompetensen. Och framför allt att varje barn får känna sig tryggt, sett och stöttat. Jag tror och hoppas att vi i Finland kan vara en nation som går i bräschen för att stärka föräldrars delaktighet i sina barns skolgång genom målmedvetna handlingar och långsiktiga satsningar. Jag vågar garantera att det skulle ge utdelning. Och nu ger jag över till min finskspråkiga kollega Tuija Metso från Vanhempainliitto som kommer att gå lite närmare in på de här konkreta åtgärdsförslagen. Ole hyvä, Tuija. Kiitos Mikaela. Arvoisa ministeri ja hyvät kuulijat. Kiitän myös Vanhempainliiton puolesta mahdollisuutta osallistua työryhmän työhön ja tuoda siihen kotien näkökulmaa. Kuten Mikaela toi puheenvuorossaan esiin, toimivalla kodin ja koulun yhteistyöllä voidaan vaikuttaa oppimistuloksiin. Siksi sitä kannattaa vahvistaa edelleen.
Nostan vielä tästä näkökulmasta esiin muutamia huomioita työryhmän ehdotuksista. Pidämme erittäin tärkeänä, että lasten ja nuorten hyvinvointi nousee työryhmän ehdotuksissa vahvasti esille. Tutkimukset kertoo, että oppiminen ja hyvinvointi kulkevat käsi kädessä. Hyvinvointi luo perustan oppimiselle ja oppiminen puolestaan lisää hyvinvointia. Siksi onkin tosi tärkeää, että koulujen hyvinvointityötä ja yhteisöllistä opiskeluhuoltoa edelleen jatketaan ja vahvistetaan. Mutta samalla on tärkeää muistaa, että lapsiperheiden hyvinvointi heijastuu suoraan koulun arkeen, lasten oppimisedellytyksiin ja oppimistuloksiin. Lapsiperheiden hyvinvoinnista on pidettävä kiinni ja sitä tulee politiikkatoimin myös jatkossa edistää. Vanhempien roolia kouluhyvinvoinnin tukena voidaan vahvistaa niin siellä oppilaan tasolla, luokan tasolla kuin sitten koulun tasolla, niin kuin myöskin noissa meidän ehdotuksissa tai työryhmän ehdotuksissa tuodaan esiin. Noin 75% peruskoulusta toimii vanhempaiyhdistys tai vastaava. Vanhemmat toimivat monella tavalla myös luokissa opettaja- ja oppilaiden tukena. Vanhempien tarjoamaa tukea kannattaa hyödyntää. Vanhempaintoiminta tulisi suunnata nykyistä selkeämmin siihen koulun hyvinvointityöhön ja siihen osallistumiseen varainhankinnan sijaan, jota se edelleen aika usein on. Parhaimmillaan vanhempaintoiminta rakentaa yhteisöllisyyttä ja tavoittaa myös niitä vanhempia, joita koulun voi olla vaikea saada mukaan. Vanhempien vertaisuus voi madaltaa kynnystä osallistua ja tulla kouluun. Vanhemmilla on tärkeä tehtävä koulunkäynnin tukemisessa siellä kotona ilman muuta. Vanhempien kiinnostus, kannustus ja tuki vahvistavat koulumotivaatiota ja tukevat oppimista. Vanhempainliiton ja Förbundet Hem och Skolan vanhempien barometrikyselyssä 59% alakoululaisten vanhemmista ja 45% yläkoululaisten vanhemmista koki saavansa koululta konkreettisia vinkkejä lapsen koulunkäynnin tukemiseen kotona. Tässä on selkeä kehittämisen paikka. Eli vanhemmille tulee tarjota niitä käytännönläheisiä neuvoja, miten kotona voi tukea lapsen koulunkäyntiä ja oppimista eri ikävaiheissa. Ja tämä myöskin tulee tuossa työryhmän ehdotuksissa esille. Kouluyhteisöjen monimuotoistuessa on tärkeää vahvistaa myös monikielistä ja monikulttuurista kodin ja koulun yhteistyötä. Opetus- ja kulttuuriministeriölle tekemämme selvityksen mukaan eri kieli- ja kulttuuritaustaiset vanhemmat toivovat selvästi enemmän tietoa suomalaisesta koulusta, sen toimintatavoista, kodin ja koulun yhteistyöstä sekä siitä, mitä heiltä odotetaan vanhempana. Ilman tätä tietoa lapsen koulunkäynnin tukeminen on vaikeaa, vaikka halua olisikin. Kodin ja koulun yhteistyön käytäntöjä onkin tärkeää tarkastella ja uudistaa, jotta kaikki vanhemmat saadaan mukaan siihen kouluyhteisöön ja lapsen koulunkäynnin tukemiseen. Työryhmän ehdotukset tarjoavat välineitä siihen, miten kodin ja koulun yhteistyöllä voidaan tukea lasten ja nuorten koulunkäyntiä ja oppimista. Toivottavasti ne juurtuvat osaksi koulujen arkea. Kiitos. No niin, kiitoksia kaikille. Nyt on edelleen kiittelen työryhmää, oikein mukava työryhmä, tulee oikein ikävä teitä, mutta mehän jatketaan yhteistyötä niin kuin tässä toivottiin, että emme tätä unohda. Mutta nyt on tilaisuus päättynyt ja nyt on mahdollisuus medialla tehdä haastatteluja. Kiitos kaikille.